Jännityspari siis Ben Johnson, Carl Lewis, mutta mitä tekee ulkoradan Linford Christie? Johnsonin mahtava lähtö, mutta Lewis sai mielestäni hyvän lähdön. Johnson on 2 metriä edellä. Lewis jyrää. Ei ole mitään mahdollisuuksia. Loistava! Loistava taika! 9.84! Ja tuuli 0,9 metriä sekunnissa. Uusi maailman ennätys. Loistelias juoksu. Lähtö täydellinen. Hyvä kiihdytys. Ja meno. Uusi maailman ennätys. Sallituissa olosuhteissa. Ja Carl Lewis juoksee onnittelemaan uutta maailman ennätysmiestä. Hän on siis Ben Johnson. Suomessakin maitopoikana tunnettu Ben Johnson menetti ennätyksensä ja mestaruutensa Soulin doping-sotkujen jälkiseurauksena.